Tosi kiva maksaa pasit, masit, miinat, granut, yönäkolasit, tankit, rynkyt, sotkun, munkit, tykit, telat, Hornetin velat! Taas mennään Naton takii, ei rakkaudet Ruotsi, vaan Naton takii. On saatava soltuille tekemisiä, sillä sodat on jänniä ja mahtavia. Taas mennään Naton takii, mä järjestän harkat Naton takii. Et pääsisin heimaan jenkkien kanssa ja sursottaa yhdessä larpattaisiin. Suomi on oikeesti pallia niidassa. Koitapa pärjätä Venäjän vieressä. Oi, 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 Venäjä on julmaa. Jenkeille mä tverkkaan, vaikka palais fyrkkaa. Oi, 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 Vladimir on julmaa. Jenkeille mä tverkkaan, vaikka palais fyrkkaa. Joten ovi on auki Naton takia. Jenkit Suomen Naton takia. Sen jälkeen Venäjästä ei saa vii. Oi, oi, oi.